taiteen tekeminen on niin keskeinen osa mulle tapa ajatella maailmaa, etten mä sitä pysty luopumaan. Mä ajattelen, että mä haluan tehdä kuvia, jotka on jollain tavalla ikonisia. Se, miten mä tämän asian miellän, tulee ehkä sitä kautta, että kuva on sekä visuaalisesti niin pysäyttävä, koskettava, luotaan työntävä, luokseen vetävä samaan aikaan, että sit se sisältää myös sellaista tiedollista informaatiota, joka on tosi latautunut jollain tavalla. Muotsikas tärkeintä oli muiden rinnalla opiskelu, että näki vaihtoehtoisia tapoja mokata asioita, vaihtoehtoisia tapoja onnistua asioissa, kuuli muiden esittämiä kysymyksiä, ei tavallaan niin kuin ottanut semmoista yksin oppimisen putkea. Oikeastaan se muotsikka meni sille, että siitä tuli vähän semmoinen elämäntapa, että vietti viikonloppujakin pimiössä ja jollain tavalla niin kuin heittäytyi siihen maailmaan. Me ollaan ihmiskuntana tosi hankalien kysymysten edessä tällä hetkellä ja joudutaan kohtaamaan sellaisia asioita, mihin ehkä kielinen ilmaisukaan ei riitä niihin. Tarvitaan asioita, jotka laajentaa meidän tapaa katsoa maailmaa, havaita sellaisia asioita, mitkä muuten jäisi pimentoon.